morjens, tämä on taas täällä Genli. Ja täällä on juoksupala Jussi ja se hyppää tonne. Ootakaa, mä näen ton toisella kameralla. Täällä se hyppää, mäkin hyppänyt. Wuhu! Oi so! No niin, oi saata. Likko tässä. Nosteta nyt se. Okei. Okay. Vahinko oli. No niin, mä autan sut. No niin, anna se jakkara tänne. Oh. Mitä vittu? Saaks mäki boksalta? Mä boksautan kans. Katoka. Oho! Katsokko vielä? Aata. Oho! Oho! Mitä? Mitä vittu? Mitä vittu? Täällä on vielä toi. Mutta siellä jo korkki, pitäisi laita korkki. No ei se saatana toimi! No ei saatana! Täällä ei ole mitään. Mä pääsen. Ne ei tullutka. Okei, moro! No niin, täällä oli Genli ja juoksupala Jussi. Moikka! No niin, me mennään pyöräilemään. Mitä? Me mennään pyöräilemään. Mihin sä viet meitä? Mennään silta päin. No mennään sitten. Me ajamme silta päin. Sen koti. Me mennään sillä. Okay. Se asuu siellä. Mennään hänelle kylään. Me tullaan kylään! Mulla on täältä vielä vähän leipää! Näytä. Mulla on leipää! Okei. Okay. Onks se tosi? Mitä vittua toi on? Jokilainen BOOM! Kirkossa. Saatana, se leipä oli paha. Oho, sori. Täällä on jolla juoksupala just ja Genli. Morjens. Mun koti on kyllä oikeastaan ihan hieno, eikö joo. Oletko puhuta enää?